Jeepulis. Joo. Tässä on tuo minun toinen näistä Aktion kameroista, tämä uudempi. Ja minäpä tässä vähän rupesin askartelemaan. Akku on vähissä, mutta toivotaan, että se kestää. Ja tässä on sitten se minun toinen Aktion kamera. Eli idea oli se, että mä mustalla teipillä peitin kaikki nuo vaaleet osat. Samoin tuon päällä vilikkuvan oranssivalon peitin. Ja tässähän on tietysti joku ajatus mulla, mutta en sitä nyt tässä paljasta. Mutta jotakin on tulossa, johon tarvitaan tämmöistä vähän kamottua Aktion kameraa. Et saas nähdä mitä keksin. Hyvää päivää. Tuli käytyä taas kaupassa ja eilenhän minä kerroin, että olen siirtynyt tähän paperipusseihin. Taas ostin paperipussissa tavaraa. Mitäs siellä on? Maitoa. Perunoita, sitten on samppoota ja suihkusaippoota. Ja sitten on tämmönen uusi lehti, minkä minä esittelen ihan toisella videolla, mutta se tulee sitten oma video siitä.